hyvin harvoin kuultu. Ja tämä kertoo näin pienestä eläimestä. Kiiltomadosta. Hiljainen metsä nukkuu, tumman huntun tien on hukkuu. Kiiltomato valvoo vaan, yksin yö on pitkänlainen. Kiiltomato neitokaisen, lyhty syttyi loistamaan. No kohtana solavainen, kiiltomaton nuorukainen, lensi yllä maiseman, näkee läpi öisen salon, kiiltomaton neidon valon, kutsuvana hekkuvan. No kiiltoherra kohti lentää, kiiltoneidon luokse entää, sanoo hänelle iltaa vaan, ihailen loistoanne, siksi ehkä seurassanne pienen hetken viettää saan. Neito vastas istumahan, uutisia kertomahan, mitä kuuluu maailmaan. Juttu luisti laatuisasti ja aikakin kului joutuisasti. Ja se aamu rampui nuoliaan. Syrki syömme tulisemmin, poika kuiskaa sua lemmin. Suotko mulle suudelman? Voi voi, sen näkee metsän kanssa, pöllö valvoo oksallansa. Siksi lampun sammutan. Semmoinen kaikki.